homma nyt tosi ihan kokonaan. Kyllä, tarvitaan lisää miehiä ja lisää aseita. Mulla voisi olla yksi kontakti, mutta siinä on vaan semmonen ongelma, että se pitää saada linnasta pois. Sillä olisi aseita. Tässä vankilaa. Noin kilometri tuohon suuntaan. Aja tänne katsomaan teidän selustaa. Ees mä tänne. Aja tuohon nurkalle. Mennä. Ketä se on? Tultiin pelastus. Ottakaa nää nyt multa pois. Mennä. Meillä meni keikka vituiksi, niin me tarvitaan uusia aseita ja sut mukaan. Löytyykö sulla vielä ne vanhat aseet, mitkä sulla oli ennen? Perkele. Kyllähän niitä tuolla kätköllä on, että lähdetään hakkeen. Messää Viljon kanssa hakee ne aseet sieltä piilosta. Joo. Me jäädään suunnittelemaan sitä tulevaa rööstyä. Kuulostaa hyvä. Jämmen. Mä sain idea. Ots. Elikkä. Tässä on meidän ryöstökohde. Korolla on tuolla. Alli pääsee 2 reitistä. Näitä ovia lukuun ottamatta tuolta ja tuolta. Me tullaan täältä autolla. Meitä on nyt 4. 2 täytyy mennä takaovesta, eli tuolta. 2 menee tästä ovesta, mistä me murtauduttiin aikaisemmin. 2 täytyy löytää Corollan avain ja 2 turvaa selusta. Sitten me paetaan. Täältä mistä me tullaan. No on täällä ne asseet. Mitä kaikkia täällä pitäisi olla? Siellä on muutama konepistooli ja 1 rynkky. Hyvältä näyttää. Mikä otetaan näin ja mennä. No niin. Otin aseet. Hyvä homma. Eli tässä on meidän suunnitelma. No, miten mä nyt tässä selitän helposti. Me tullaan täältä, mehtän keskeltä. Ja 2 menee tuosta ovesta ja 2 menee tuolta. Ne on ainoat reitit tuonne tallille. Corolla sijaitsee tuolta. Ja 2, jotka menee tuolta, etsii Corolla avaimen täältä sisältä. Ja 2, jotka menee tosta ovesta, turvaa selustan. Ja muuten hikahtuu sinne ympärille, me ollaan ihan turvassa. Mä voin valmiit. Kyllä, mennään. Avaus ovet.